Tämän luennon aiheena on sisätulo, sisätulon indusoima normi sekä signaalien ortogonaalisuus ja ortonormaalisuus. Ja otan ensin tapaus 2. Eli meillä on täällä puolella pulssimuotoiset signaalit. Jotka on siis tyypillisesti energiasignaaleita. Ja täällä toisella puolella mulla on sitten jaksolliset signaalit. Ja tarkastellaan nyt kahta signaalia. On signaalit X, T ja Y, T, jotka voi olla siis jotain kompleksisia. Pulssimuotoisessa tapauksessa mä aloitan, että nämä molemmat pulssit osuu aikavälillä T0 T1. Jaksollisen signaalin tapauksessa mä aloitan, että niiden jaksonajat on joko samoja tai esimerkiksi jos X jakson aika T0, niin Y jakson aika voi olla T0, 2T0, 3T0 tai niin poispäin. Eli niiden signaalin jaksonajat on toisensa monikertoja. Okei. No niin, määritellään sisätuloa. Sisätuloa meillä on, käytetään tämmöisiä hakasia sen merkitsemiseen. XT, YT. Tämä on sellainen integraali nyt tuosta T0 T1 XT Yn kompleksikonjugaatti T D T. Ja vastaavasti sitten jaksollisen signaalin tapauksessa integroidaan yhden jakson yli XT Y tähti T D T. Näin. Eli tää on T0 on jakson aika. No, jos katsotaan näitä lausekkeita, niin muistuttaa hivenen tehon lauseketta. Eli jos mä nyt sitten, tai energialauseketta, eli jos mä jatkan tällä jakolinjalla, otetaan signaalin sisätulo itsensä kanssa. XT, XT. Ja se on T0 T1 XT X kompleksikonjugaatti T DT, joka on sama kuin T0 T1 XT4. Eli tämä oli se hetkellinen teho, ja integroidaan siitä tuon ajan yli, saadaan signaalin energia. Ja tämä on nyt sen sisätulon indusoima normi, eli merkitään, että se on XT-normi 4 on samaa kuin signaalin sisätulo itsensä kanssa. Ja jaksollisen signaalin tapauksessa meillä on muuten ihan samannäköistä lauseketta, mutta nämä integraalit menee tässä tämän jakson ajan yli. Eli tämä normi antaa sen signaalin energian yhden jakson ajalla. Ja nyt jos mä tämän normin 4 jaan tuolla T0, niin saadaan P eli keskimääräinen teho. Eli tämä oli sisätulon indusoima normi. Okei. No verrataan nyt tätä signaaleen sisätuloa tuohon
avaruuden kanssa. Eli nyt mä ajan toisinpäin. Mulla on täällä signaalit. Signaaliavaruus. Ja täällä mulla on vektoriavaruus. No. Nyt mulla on kaksi signaalia, XT ja YT. Valitaan nyt vaikka, että XT on pulssi, joka alkaa hetkellä 0 ja loppuajan hetkellä T ja sen amplitude on 1 alle 4 juuri T. Tämä on XT. Sitten mulla on toinen pulssi, joka on YT. Sillä on sama amplitude 1 per 4 juuri T ja se on tän näköinen. Ja tuossa on puoli T tuossa keskikohdassa. No, vektoriavaruudessa määritellään vektori xt. Anteeksi, tää ei ole enää t. X vektori. 1 alle 4 juuri 2. 1 alle 4 juuri 2. Voidaan ajatella vaikka, että mä sämpläisin. Mä otan näytteet tästä kahdella ajanhetkellä. Ja jos toi t olisi ollut nyt sama kuin 2, niin silloin toi olisi se vektori. Näytevektori. Ja ystä vastaavasti. Y on vektori, joka on 1 per 4 juuri 2 ja miinus 1 per 4 juuri 2. Noin. Okei. No, piirretään nämä vektorit tänne vektoriavaruuteen. Ensimmäinen komponentti ja toinen komponentti. Ensimmäinen on x-komponentti ja seuraava on y-komponentti. Tuossa on vektori x. Ja vastaavasti tuossa on tuo ensimmäinen komponentti sama, mutta toisen merkki vaihtuu. Tuossa on tämä on vektori y. Noin. No niin, lasketaan näiden välillä sisätulo. Vektoreiden x ja y välinen sisätulo on sama kuin tuo y-vektorin ja x-vektorin välinen pistetulo, joka saadaan, että se on useampia komponentteja, summataan komponentteen yli. Ja täällä mulla oli taas xt, yt on integraali 0 t-hen, xt, yt, kompleksikoninkaatti dt. Katsotaan näitä lausekkeita, niin toi ja toi on hyvin samannäköisiä. Eli tää on vain diskreetti versio tosta. No, lasketaan tätä laskemista. Ollaan tässä vektoritapauksessa. Ensimmäinen komponentti on x on 1 per 4 juuri 2 ja y on 1 per 4 juuri 2. Ja toinen komponentti plus x on taas 1 per 4 juuri 2. Ja y onkin nyt miinus 1 per 4 juuri 2. No, tästä tulee 0. Eli nämä oli ortogonaalisia, joka nähdään tosta, että niiden välinen kulma on 90 astetta. ortogonaalisia vektoreita. Okei. No, katsotaan sitten tää täällä signaaliavaruustapauksessa sama integraali. Integroidaan ensin 0 tuohon puoli t-hen. Signaali xt on 1 per 4 juuri t. Ja yt on 1 per 4 juuri t. dt. Sitten tulee seuraava integraali puoli t:stä t-hen. Täällä on x on 1 per 4 juuri t ja y on miinus 1 per 4 juuri t. dt.
integroidaan. Mulla on tässä 1 per t kertaa puoli t plus 1 per t. Täällä on t miinus puoli t. Eli tuosta nähdään ensinnäkin t supistuu pois ja puoli miinus puoli on 0. Eli ortogonaalisia signaaleja. Okei. Lasketaan sitten seuraavaksi näin signaaleiden tehot tai normit. Jos ajatellaan vektoritapausta, niin x-normi saadaan, kun se x-vektori otetaan tai pistetulo itsensä kanssa tai sisätulo itsensä kanssa. Saadaan, kun neliöidään elementeittäin, joka tässä tapauksessa on puoli plus puoli on 1. Vastaavasti yllä. Eli puoli plus sitten tässä miinus 1 per 4 yli 2 toiseen on kanssa puoli on 1. Eli koska ne oli ortogonaaleja ja niiden normit on ykkösiä, eli energiat on ykkösiä, niin ne oli ortogonaalisia, ortonormaaleja vektoreita. No, ei kovin yllättävää, että tästä toisesta tapauksesta tulee hyvin samantapaista, eli on xt sisätulo itsensä kanssa. Nollasta t-hän. Norm itseisarvon 4. Integroidaan siitä yli. Eli nollasta t-hän. 1 per 4 juuri t toiseen. dt antaa ykkösen, eli 1 per t tulee tosta. Ja integroidaan nollasta t-hän, saadaan t. Ja ei kovin yllättävästi yt:lle käy ihan samalla lailla. Nollasta t per 2, se on 1 per 4 juuri t toiseen dt ja t per 2 t se on miinus 1 per 4 juuri t toiseen dt. Ja tästä tulee myöskin 1. Eli on ortonormaaleja signaaleja.